Kolme pukkia. Olipa kerran kolme pukkia, jotka olivat veljeksiä. Pienin pukeista oli nimeltään Pikkupukki. Sen veljet olivat nimeltään Keskipukki ja Isopukki. Keskipukki oli suurempi kuin Pikkupukki, mutta kaikkein suurin veljeksistä oli kuitenkin Isopukki. Talvisin pukkiveljekset asuivat tallissa ja kesällä ne kirmasivat talon pihamaalla, syöden ruohoa talon takana ja aitavierillä. Mutta nuo kolme reipasta pukkia olivat kasvaneet, eikä heinää riittänyt pihalla kuten ennen. Eräänä päivänä talon emäntä avasi veräjän. Hän käski pukkien mennä joen takana olevalle rehevälle niitylle laiduntamaan. Mutta sitä emäntä ei tiennyt, eivätkä pukitkaan aavistaneet, että joen yli menevän puusillan alle oli piiloutunut vallanhaluinen peikko. Se piti siltaa omanaan ja uhkaili kaikkia, joiden se kuuli astelevan sillalla. Pian pukkiveljekset saapuivat sillan luo. Sillan takana oleva niitty näytti ihanalta. Siellä kasvoi rehevää heinää ja monenvärisiä kukkia. Pikkupukki hyppeli onnessaan ja halusi ehtiä niitylle ensimmäisenä. Keskipukilla ja Isopukilla ei ollut mitään sitä vastaan. Silloin Pikkupukki kiirehti siltalankuille ja sen pikkuiset sorkat sanoivat hauskasti. Mutta silloin kuului sillan alta kumealla äänellä. Kuka kurja uskaltaa kipistellä minun sillallani? Pikkupukki säikähti ensin kamalasti, mutta vastasi kohta luottavaisena. Minä se vain olen, Pikkupukki. Olen menossa niitylle syömään vehmasta ruohoa. Vai sillä tavalla? Minä tulen ja syön sinut, Pikkupukki. Voi kiltti herra Peikko, älkää toki minua syökö. Minä olen pieni ja ento, mutta veljeni tulee minun jälkeen ja hän on paljon isompi ja herkullisempi kuin minä. No, olkoon menneeksi. Nähdessään, että Pikkupukki pääsi sillan yli, Keskipukki rohkaisi mielensä. Se ravasi sillalle ja sen sorkat sanoivat. Mutta silloin kuului sillan alta kumealla äänellä. Kuka kurja uskaltaa kopistella minun sillallani? Minä vain, Keskipukki. Olen menossa niitylle syömään vehmasta ruohoa. Vai sillä tavalla? Minä tulen ja syön sinut, Keskipukki. Arvoisa herra Peikko, älkää minua syökö, sillä ette saisi vatsanne täyteen. Mutta odottakaapas vain. Isoveljeni tulee minun jälkeeni ja hän on isompi ja herkullisempi kuin minä. No, olkoon menneeksi. Isopukki totesi tyytyväisenä, että myös Keskipukki pääsi sillan yli vehmaalle niitylle. Isopukki asteli siltapalkeille, jotka notkahtelivat, ja sen sorkat sanoivat. Mutta silloin kuului sillan alta kumealla äänellä. Kuka kurja uskaltaa rimistellä minun sillallani? Minä täältä tulen, Isopukki, veljessarjan valtapukki. En käsitä, mitä sinä uhoat. Tämä silta ei ole sinun omaisuuttasi. Vai sillä tavalla? Minä tulen ja syön sinut, Isopukki. Sen kuin tulet. Silloin Peikko nousi sillalle. Se näytti pahalta aukoessaan leveää kitaansa ja ojennellessaan karvaisia käpäliään. Mutta Isopukki ei perääntynyt. Sitä suututti, että Peikko sulki tien. Olipa se kuinka hirmuinen hyvänsä. Niinpä Isopukki jännitti jalkalihaksensa, painoi päänsä alas ja puski äkäisesti Peikkoa vatsaan, niin että tömähti. Sitten se tarttui raskaasti sillan reunan yli ja putosi jokeen,
niin että vesi kohisi pitkin rantapenkereitä ja samentui moneksi päiväksi. Siitä lähtien kolme iloista pukkia kävivät joka päivä syömässä vehmaalla niityllä, eikä vallan haluista peikkoa nähty niillä main enää koskaan.